Nyt voidaan istua. Näin vai vissi? Joo. Siinä. Okei. Okay. Avaa toi ilmasta. Kokonaan. Se kyllä ei tarvitsisi enää kannattaa. Hiiliin. Wow! Joo, meillä on tikkaat. Tällä hetkellä on rakennusleirin viimeinen aamu ja rakennusleiriä jatkuu enää pari tuntia ja leiriläiset alkaa tulemaan noin tunnin päästä, vähän reiluin ja 5 päivää tehty töitä täällä ja kaikki alkaa olla pikkuhiljaa valmista viimeistä silausta vaille ja tällä hetkellä on aika hyvä olo ja sen suhteen, että leiri tulee onnistuu ja tää on just semmonen mitä ollaan haluttu tehdä tää 1,5 vuotta. Tälläkin alueella kentällä tulee olemaan aika suuri vilske puolesta päivästä eteenpäin, kun kaikki 1200 leiriläistä on saapunut paikalle ja siinä on aika suuri haaste, että saadaan ne ajetettua kaikki oikealle paikalle ja aikataulut pysyy kunnossa. Tälle päivälle ei ole onneksi luvattu sadetta, että on aurinkoista tonne loppuviikkoon asti. Et uskon, että seuraavat 8 päivää tulee olemaan aika aurinkoisia kaiken suhteen. Käden päällä, 3 naulaa. Pikkulaa käden päällä.
Tässä sanotaan, että meidän suuri johtaja, se on päättänyt, että se kokeilee tänä päivänä teidän pienten taitoja, että mitenkä te pärjäätte, että ootteko te oikeasti niin taitavia, mitä eilen meidän annettiin ymmärtää. Vihreän oikean puolelta ja tähän Hei hei! Joo. No mä annan hei teille tämä ja voitte ruveta tekemään. Ja sitten tiedetään, että... Se on näin. Ihan sille järjestyksessä. Huutamme. Hyvä. Kuvittelin teidän olevan. Ehkä toi Pinja nyt pääsi pois, vai mitä luulette? No niin, sä oot yes! Lyö vain! Teillä. Meillä ei. Niin se tulee, että tätä ruvetaan juhlataan. Jää tuommoinen hyvä, että se jää sinne kiinni se. Tämmönen liikki näistä. Peukalo. Kaikilla löytyy peukalo, eikö? Peukku on tärkeä. Mihinkään sitä peukkua tarvitaan? Pistää suuhun sitten, kun tuo tää problematilanne, että mitä tehdään, niin pistää peukku suuhun, eikö? Ei. Sillä peukulla seurataan siinä kartalla, missä mennään. Niin paljonko teidän pitää siirtää se, vaikka esimerkiksi 100 metriä menette siellä täällä maastossa, niin paljonko peukaloa pitää siirtää mukana siihen kartalla? Meillä alkaa kaasupatruunat täyttämään sitä lauttaa, se täyttyy itsestään. Mutta tosta ne on käytetty ne kaasupatruunat jo aikaa sitten. Näin, tän narun yli. Täältä näin. Ei se kun tuo Toinen vaan, kumpi taas? Yksi naru läpi tästä. Väärinpäin sinne niin, että se oli harjalla siellä. Ei se varmasti kääntyy automaattisesti. Kurssilla on jotakin niitä laahusankkuria, jotain narua ja painua, jolla saa tutkittua kuinka paljon vettä ja mitähän muuta se olikaan.
Ei, kyllä te saatte katsoa, jos te haluatte. Älkää laittako päätä veden alle, koska niin pelastautumista on idea se, että lämmönhukka pyritään minimoimaan. Mä nostin ylös. Elikkä kaikki, jotka harjoittelee nyt pelastautumista, tuokaa ne narut tänne. Isommilla vaan. Otetaanpas uudestaan. 1, 2, sieni! No nyt hyppäs jo Ahvenjärvessä, niin kovin huusitte. Sitä herkkutat, että siitä oli juuri eilen suttunut. Niistä kaikki kuulumalla aamulla. Hyvä. Onko ymmärretty? Hei äiti, multa kotiin jäi kumisaapas, ei se haittaa, onhan mulla se muovipussi, niin ja vielä, oksareiteni haavan raapas, ei se haittaa, vaik siihen sattuu, kun sen taitaa, ihan siistiä täällä on. Mut tuo johtaja vaan on niin armoton, kun se laulaa. P niin kuin partioleiri, I niin kuin iloinen mieli, N niin kuin naikerin tuoksu, J niin kuin jännä hetki, A niin kuin auringon paiste, tää on Pinja, Pinja. Hei LJ, mä en nukkunut viime yönä, ei se haittaa, haikin jälkeen uni maittaa, niin ja vielä, meil on teltassa etanoita, ei se haittaa, aion soppaa niistä laittaa, missä meidän savu on. Se onko tavoittamaton, ei voitko laulaa? P niin kuin partioleiri, I niin kuin iloinen mieli, N niin kuin naikerin tuoksu, J niin kuin jännä hetki, A niin kuin auringon paiste, tää on Pinja, Pinja. Hei veji, joku tiskannut ei rangioita. Mitäs tuosta? Se löytää itsensä suosta. Niin ja vielä, oot sä nähnyt sun uikkareita? Älä herppaa, mä taidankin jo tästä juosta. Ne on melko korkealla, tuolla lippu aukiolla. Ei älä herppaa. P niin kuin partioleiri, I niin kuin iloinen mieli, N niin kuin naigerin tuoksu, J niin kuin jännä hetki, A niin kuin auringon paiste, tää on Pinja, Pinja, tää on Pinja, Pinja. Mukavasti järjestettyjä kelit suosi, niin mikäs tässä oli mukava viettää perheen kanssa päivä täällä Pinjalla? Kyllä olette mahtavat saanut täällä aikaa, kun rakennelmat ja kaikki. Ja tosi hyvä maasto on ja kaikki tällaiset on täällä kunnossa. Että niin positiivinen yllätys kyllä, että hieno paikka. Täytyy vielä lisätä se, että vaikka tultiin lasten kanssa ja vaunujen kanssa, niin
pelättiin vähän etukäteen sitä, miten pystytään liikkumaan, mutta niin, tää oli hienosti järjestetty niin, että pystyttiin myös tulemaan tälleen meidän pienimmän kanssa liikkumaan. Raamatussa sanotaan, Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että antoi ainoa poikansa, jottei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Isä taivaan, Isä suuri, untu kasvoiltamme poistaa. Isä taivaan, Isä meidän, ei ole kaltaistasi toista. Okei, mennään. Miten tällaiset tulee sujuvasti haluaa? No, siinä vaiheessa kun alkaa olla korkeuksia sen verran vähän, että pitää lähteä laskuun, niin tullaan vaan tähän kentän lähelle ja täällä saa sitten niin tämmöisellä lentojarruilla tiputettua aika tehokkaasti korkeutta. En mä tiedä, itse sen Näin, ei mene turvatarkastusta läpi. Nostakaa mut ilmahan ja äkkiä. Noniin, se on aivan oikea asenne. Näköala oli kaunis. Vai sä oot? Pitää sanoa, että kaunis. Kuinka laajalta muuta nämä on? Ota jokaisen. Rakennetaan ensiksi tällainen keinu, johon tuolta ylös laitetaan poikkipuu. Ei tarvitse laittaa näin korkealle, vaan niin korkealle kuin ylettyy. Ei ole tarkoitus. Elääkö tänne? Ei kai tuo kuvaa. Katso meidän pilkkä. Älä. Nyt tulee säälittämään. Ihan hirveä kipeä. Sattuu ihan hirveästi. Kohta ei saa tulemaan. Käsistä vuotaa ihan verta. Ei saa kohta. Ai, varokas, tässä on ihan kipeä se. Eksyttiin. Ja kierrettiin tosi pitkä lenkki muuten. Joo. Sitten me ollaan istuttu ja Sitten vaan huhuiltiin, että missä se kakkosasti on. Löytyykö rasti? Löytyy. Hyvä. Mitäs täällä matkan aikana rastilla tapahtuu? No. Mitä siinä tapahtui? Mitä? Me laulettiin. Aika kovaa näin välillä. Oliko täällä semmonen rasti, missä piti laulaa? Ei. Ihan vaan matkalla. Matkalla, just. Mutta fiilinki on ilmeisesti hyvä. Erittäin. Mitä te keitätte?
Mitä keittelet? Kaaka. Ja paahdatte leipää. Joo. Yes. Kyllä, minä kiitän tästä haastattelusta. Sitten tämä on niinku... Justiin tämä. Rasteilla niin on ollut sellainen... Tää on jo valmista sitten. Sokkona 5 minuutin strangia, koota ja niinku yhdellä kädellä 2 henkeä. Sanokko uudestaan vielä? Eikö? Siis yhdellä kädellä piti koota strangia ilman silmiä. Ja toinen piti niinku auttaa sille. Että sanoo vaan, ei siihen saa tekee. Ja sitten toinen oli, että oli sellaiset 2 puunpalaa. Sitten siinä keskellä naru jotenkin kivas solmus. Se piti tehdä alle 5 minuutissa. Laittaa pois, että tulisi 3 palaa. Että naru, puupalikka ja puupala. Just. Tuon tänne näin ja meidän piti suunnistaa sellainen nauhalla merkattu reitti. Ja sitten piti merkitä karttaa, kun se on sellaisia lippuja, että missä kohdissa ne on. Onko ollut hauska? Oh. Ainakin säät on suosi. Mikä se on ollut oikein? Onko jäänyt jotain erityisen hauskaa mieleen? Se kun mä pyörin pihalle teltasta. Oho. Ja heräsin pihalla yöllä. Se jäi mieleen. Se oli ensimmäinen, minkä mä keksin. Yeah. Tää rinkat tuohon ja tehdään A-pussi ja alastetaan mitään sitä. Tänne päin vielä. Alaspäin vielä. Koska jos Tiia ei kokautuisi, niin se osuu tuohon. Tässä solmut ihan löysällä. Niin, entä kiva. Moi moi! Moi! Tää niinku seisoo. Oi! Meidän vartio tänne. Tää on 7. Eli se on 5, 4, ei me lähdetä 3, juoksemaan. 2, 1 ja lähtee. Me nappaasin muitakin, teidän turha juosta, jos ei juosta. No niin, hyvä. Hyvä me. Sinut siinä näen leiriportilla. Yllättäen niin uutta sai kesä tuoda tullessaan. Sinut siinä näen ja ilta lämmin on. Pinjapuun katveessa sain huivisolkeisi nimeni kirjoittaa. Vielä kuljettaa haavevaihtajaa. Vielä kutsuu yö, leirinuotio ja tähtien vyö. Ole siinä nyt, tää hetki kaksin on kauniimpaa. Ja ystävyys pinja jälkiimme jää. Vuodet menneet on, huivisolki kaulassaan. Taivaan solissa monissa jalan jälkemme on. Ja sinut siinä näen
olet vielä vierelläin. Arnio metsämme, oman pinjan istutimme. Vielä kuljettaa haavevartajaa. Vielä kutsuu yö, leirinuotio ja tähtien vyö. Ole siinä nyt, tää hetki kaksin on kauniimpaa. Ja ystävyys, vinja jälkiimme jää. Katso mitä meillä tässä on, kaiken uskon tulos. Katso mitä meillä on, se on pinja yhteinen. Vielä kuljettaa haavevaeltajaa. Vielä kutsuu yö, leirinuotio ja tähtien vyö. Ole siinä nyt, tää hetki kaksin on kauniimpaa. Oho ja ystävyys, pinja jälkimme jää.